Hyvää päivää, kettu. Borre beavi. Borre beavi? Mm. No korppihan se siihen lennähti. No, mitä kuuluu? Mikullo, mitä kuuluu? No hyvää minulle kuuluu. Oikein hyvää. Mutta minulla on kova nälkä. Nälki. Nälki. Mm. Kuule, istuppa siihen minun viereeni. Minä annan sinulle tuoretta leipää. Tuossa, ole hyvä. Hyvää ruokahalua. Borrallustu. Hyvää ruokahalua. Onpa herkullista. Kiitos. Kiitos. Kiihtu. Kiihtu. Sinä, Korppi, olet minun hyvä ystävä. Ihana ystävä. Ustit. Ystävä. Ustit. No, niinhän minä olen. Mutta pitäisikö meidän nyt ruveta taas opettelemaan niitä saamen kielen sanoja, kun ovat päässeet vähän unholaan meiltä? Näin on. Justiinsa niin. Justa. Niin. Kun täällä Saamenmaassa elellään, niin pitäähän sitä saamen kieltä osata. Niin. Mutta osaahan minä tietenkin eläinten kieltä. Suomeakin osaan. Ja hiljaisuuden kieltä. Mitä se sellainen hiljaisuuden kieli oikein on? No se on sellainen kieli, kun istut yksin jänkkäällä syömässä varpuja tai marjoja ja aamuusva leijailee siellä kinttuissa. Ja on jotenkin tunne, että kaikki ovat nukkumassa. Tekee mieli olla ihan hiljaa. Ja on se sellainenkin kieli, kun lumimyräkässä kuuluu pään sisältä ihmeellistä kohinaa. Ja se on sellainen kieli, kun minä tuijottelen omaa nenänpäätäni. Yksinkertaisen ihanaa. Kuule, tuo kuulostaa kyllä rentouttavalta. Voisit joskus opettaa sitä minulle. Kyllä, voin opettaa. Mutta nyt palataan opettelemaan niitä sanoja. Otetaanko ensiksi värejä? Sopii minulle. Heive! Heive! Miten sanotaan saamen kielellä? Mo datso same gilli. Niitä värejä nyt. Vihreä. Ruona. Ruona. Punainen. Rukses. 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 Musta. Tsahpes. Tsahpes.
Sininen. Aaliht. Aaliht. Keltainen. Fiskes. Fiskes. Hyvä. Valkoinen. Vileges. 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 No sitten numeroita. Datso samekilli. Numero 1. 1. Okta. Okta. Numero 2. Kuekte. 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 3. Koloma. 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 4. Neljä. Äh? Neljä. 4. 5. Vihta. Vihta. No, montako vuotta sinä olet? Man Boris Donleht. Man Boris Donleht. En tiedä. Intöt. En tiedä. Nyt kyllä ollaan opeteltu näitä sanoja niin paljon, että minulla on ihan kitalaki kuiva ja kieli sulussa. Niin. Joo. Mutta kuule. Minulla olisi yksi kiva juttu meille. No. No, äitillä oli aina tapana meille kertoa kivoja tarinoita. Unipuuoksella keikkuessamme. Minulla olisi kiva tarina. No kato, se tarina siitä hylkeestä ja korpista, kun ne sitä kakkua leipoo. Se on hyvä tarina. Se sopii minulle. Sopii. Sopii. Heive, sopii. Hyvä. Heive. No niin. Hylkeen ja korpin kakunpaisto. Hylje ja korppi asuivat aikoinaan samassa kodassa. Niillä oli tapana leipoa kakkuja vuoron perään ja paistaa niitä arinakivellä. Aina kun hylje teki kakun, se pani sen rinnalleen, meni arinan ääreen ja alkoi paistaa kakkua. Kun hylkeen rinta kuumeni, siitä kihosi kakkuun rasvaa. Kun ystävykset söivät hylkeen paistamaa kakkua, korppi ihmetteli, miten sinun tekemäsi kakku on näin makea? Minähän paistan kakun aina rintaani vasten, vastasi hylje. Seuraavana päivänä oli korpin vuoro leipoa. Ja niin se tuumaili. Mitäpä jos minäkin paistan kakun rintaani vasten? Se leipoi kakun, meni tulen ääreen, pani kakun rinnallensa ja alkoi siinä paistamaan sitä. Mutta eipä aikaakaan, kun korpin höyhenet hulmahtivat tuleen ja se rinta kärvähti. Oi. Tästä syystä korpilla on muutamin paikoin mustia ja harmaita höyheniä. Sen pituinen se. Kuuletko? Joku tuolla kurun takana
äiti. Odotas vähän. Äiti! Täällä on! Ei tule vielä kotiin. Meillä on leikki kesken. Niin minä luulin, että joka tuolla huuili oli sinun isäsi. Ätsi! Ei ollut ätsi. Ei ollut. Mutta tiedätkö mitä? No? Minun tekisi mieli vielä esittää jotakin. Joku kiva tarina. Tulee vielä yksi tarina, missä tarvitaan kettu, korppi ja mehevä juuston pala. Sinä muistat sen? Kuulostaa herkulliselta. Olipa kerran korppi. Se oli suuri ja musta lintu. Korpilla oli tapana istuskella männyn oksalla. Eräänä päivänä se löysi herkullisen juuston palan ja lensi männyn oksalle sitä syömään. Kettu huomasi korpin ja sen suussa olevan herkullisen juustopalan. Miten saisin tuon herkkupalan itselleni, mietti kettu. Hiljokseen, muina miehinä, se asteli puun alle ja sanoi: Oi, kuinka sinä olet kaunis tänään, korppiseni. Korppi tuli hyvälle mielelle ketun kauniista sanoista, mutta ei voinut sanoa ketulle yhtään mitään. Sillä jos korppi olisi avannut suunsa, olisi juustonpalanen tippunut ketulle. Sinulla on kyllä upeat höyhenet. Näytät niin täydelliseltä tänään. Kettu jatkoi korpin imartelua. Mutta korppi pysyi edelleenkin hiljaa. Olen kuullut, että sinulla on kaunis lauluääni. Voi jos joskus saisin kuulla sinun laulavan. Kettu tuumi viekkaasti. Enää ei korppi pystynyt olemaan hiljaa. Niin kraakkuvan onnelliseksi hän tuli ketun kauniista sanoista. Ja korpin teki mieli laulaa lurittaa ulos kaikista kaunein sointu ääni. Ja niin korppi avasi suunsa ja päästi komean raakunnan. Ja niin juustopala tipahti ketun käpäliin. Kettu söi sen ja loikki ovelasti nauraen metsään. Kettu repolainen pitkä häntä, väärä sääri ja vähän läntä, juoksi metsätietä hiljallensa ja mietti mistä saisi ruokaa. Laida dalla daida daida daidai, daida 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 daidai, lalla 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 laida daida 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 daidai, lalla